Moi, mä oon Jussi Halme ja tiedättekö mitä? Tää on kolmas otto tähän videoon. Välillä näiden videoiden tekeminen on tosi vaikeeta. Yleensä nämä on mulla käsikirjoitettuna. Tää video ei ole käsikirjoitettuna, mä vaan ajattelin puhua suoraan, että miten mulla on tähän asiaan asti mennyt ja kuinka paljon on tullut tienattua mun ensimmäisenä kuukautena youtube Okei, toi on aika paljon sanottuna, että mä youtube mutta sanotaan, mä oon ollut YouTuben partneri yhden kuukauden ajan. Mähän aloitin tekemään videoita tämän vuoden alussa ja mun tavoitteena oli tehdä yksi video viikossa 2023 vuoden läpi. Yksi video viikossa. Ihan sama, katsoako sitä nolla henkilöä, yksi, kaksi vai enemmän. mä teen sen yhden vuoden ajan tätä ja mä kokeilen, miltä tää tuntuu, miten mulla menee, onks mä, onko musta tekee näitä videoita, katsooko mua kukaan, kiinnostaako ketään mun videot. Tää tämä oli asetettuna siinä. Sitten mä aloin niitä videoita. Aika nopeasti se muuttui kevään aikana siihen, että mä tein kaksi ja hyvin pian sen jälkeen se muuttui siihen, että mä tein kolme videoa. Ja tällä hetkellä mä teen sitten aina keskiviikkosin perjantaisin ja sunnuntaisin yhden videon. Ja esimerkiksi nyt kello on 22.51, 14.9. torstaina, ja juuri mulla on, mennään tonne välilehdelle tsekkaan, niin mä juuri julkaissut tän EKP nostaa korkoja lisää. Ja tän mä tein tämmötenä pienenä bonuksena. Mä oon tehnyt tämmöisiä pieniä näistä koronnostoita, koronnostoista, bonusvideoita. Yleensä tommoset kohdat mä editoin sitten pois, kun mulla tulee joku tämmönen hämä, että mä en niin kuin saa sanoja sanottua suusta, niin näitä tulee yllättävän paljon. Eli nyt mulla on tullut toi bonusvideo, ja mulla on nyt itse asiassa, ehkä tosta näettekin, katsotaan mitä mä laitan tähän edittiin, että sieltä tulee sitten perjantaina ulos, että kello 15.00, että onko taas aika sijoittaa Kiina? Ja kun te katsotte tämän videon, niin se on tullut jo ulos. Mutta se video taas ei ole tullut ulos, että kuinka Kiina yrittää ostaa maailman. Tämän mä oon sitten laittanut tuleen ulos keskiviikkona, koska mä olen työmatkalla silloin, niin mä en pääse julkaiseen video, niin mä oon laittanut, tehnyt tämmöisen videon valmiiksi, joka ei ole ihan niin ajankohtainen, että sen pystyy tekemään kumminkin jo viikkoa aikaisemmin. Mutta silti mä pystyn ylläpitämään tätä mun julkaisutahtiani. Ja esimerkiksi tällä viikolla, kun mulla on tullut yksi ekstra video, Plus sitten mä oon joutunut tekemään valmiiksi jo ensi viikon videoita ja todennäköisesti tämä video tulee ulos sunnuntaina, niin mä oon joutunut lauantaina tekemään myös ensi viikon perjantain videon, koska todennäköisesti kun mä tuun torstaina keskellä yötä työmatkalta, niin mä en kerkeä tekemään sitä perjantain videoa, niin mun tarvii tehdä sen nyt tänä viikon loppuna jo valmiiksi. Eli välillä sitten kun tulee tämmösiä juttuja, niin mä oon tekemään tosi paljon videoita sitten lyhyessä se on hieman stressaavaa, yöunet jää vähin, mä teen tämän yleensä iltaisin täällä mun autotallissani, mutta tämä on se, mikä mä oon halunnut tehdä ja mä nautin tästä ja tää on kivaa. Mutta jos käydään sitten nopeasti kurkataan mun tilastot, mä en halua pitkittää tätä videoa ihan liian pitkään, että te ette kaikki kyllästy. Ja mä oon nyt siis tehnyt tätä 2023 vuoden alusta. Ja tällä hetkellä, videon tekohetkellä, mulla on 2900 tilaa. Ja isoin kiitos ehkä tästä, mennään nyt vielä takaisin tänne sisältövälilehdelle, on nämä kaksi videoa. Suomen rakennusalalle massatyöttömyys ja sitten Lehto Group konkurssiin. Näitä kahta videoa on katsottu yli 103 000 kertaa. Ja mahtava kiitos kaikille teille, jotka olette niitä katsonut. Ja nämä on oikeastaan mun mittakaavassa tietenkin tosi viraleja videoita. Ja näähän toi mulle niinku tosi paljon tilaajia. Nämä niinku tuplas mun tilaajamäärän niinku tässä yhden viikon aikana. Ja näitä videoita katsotaan siis edelleen ja nämä tuo mulle edelleen katsojia. Ja takaisin hypätään tänne tilastoihin. Mutta jos mä laitan, että 2023 vuosi, kokonaisuudet tilastot. Eli mulla on katsottu 207 600 kertaa vuonna 2023. Ja tästä yli puolet, noin 60 prosenttia on tullut viimeisen kuukauden aikana, kun mulla on ollut nämä viraalit videot. Katseluaika on ollut 17 800 tuntia ja tilaajia on siis se 2900. Ja jos nopeasti kurkataan takaisin tänne edelliset 28 päivää, niin näistä tilaajista 1800 on tullut viimeisen kuukauden aikana. Eli viimeinen kuukausi on ollut mun luvuillani aivan huippukuukausi. Ja tämä nyt sattuu olemaan myös se kuukausi, kun mä oon päässyt YouTuben partneriksi. Ja se tarkoittaa siis sitä, että mä saan osuuden näistä kaikista mainoksista, mitä näytetään videon aikana, ennen sitä tai sen jälkeen. Ja kuinka paljon mä oon tienannut? Mä oon tienannut mun ensimmäisenä kuukautena YouTuben partnerina 386 euroa ja 80 senttiä. Ja tässä on hyvä muistaa se, että tämä on bruttona. Eli siinä kohtaa, kun Google jonain päivänä maksaa sen mulle ne rahat ja mä siirrän ne itselleni tilille, niin mun tarvii maksaa näistä verot. Ja nämä on ansiotulovero. Eli suhteellisen kovalla prosentilla nämä joutuu sitten maksamaan. Ja siinä kohtaa, jos itse tekee tämmöistä, niin kannattaa miettiä, että maksaako nyt jo ennakkovero, ettei sitten tule mätkyä niin paljon. Mutta siis näistä joutuu sitten maksaa mätkyjä, jos ei sitten tätä huomioi millään tavalla minkälaisena ennakkoverona tai sitten veroprosentin nostona. Ja ja välillä tulee sitten tämmöisiä muokia, kun mulla menee sanat sekaisin. Yleensä mä editoin nämä pois, mutta mä ajattelin, että mä teen vähän tämmöteen vapaamman videon, jossa mä yritän tehdä mahdollisimman vähän edittiä, niin te näette, että minkälainen se mun normaali ajatuksen juoksu on ilman kauheata määrää edittiä, missä kaikki virheet editoidaan tai yritetään editoida mahdollisimman hyvin pois. Ja mitä mä ajattelin tehdä näillä rahoilla? Kun mä mietin tätä asiaa, mä eka ajattelin, että mä tekisin jotenkin saisin enemmän katsojia ja taas sitä kautta myös enemmän mainostuloa, että mä tekisin tähän jonkinlaisen jujun tähän rahan käyttämiseen, esimerkiksi jotain erittäin riskipitoisia sijoituksia tai jotain muuta tämmöistä. Mutta sitten mä mietin sitä, koska useissa videoissa se asia, mihin mä myös oikeasti itse uskon, on nämä indeksirahastot että mä kumminkin paasaan niistä, ja kuten ehkä olette katselleet näitä mun videoita, niin jossa mä olen kertonut mun sijoituksia, niin suurin osa mun sijoituksista on yksittäisissä osakkeissa. Toki iso osa on myös sijoitusasunnoissa, mutta se on sitten asia erikseen, ja siitä ehkä tulee joku päivä sitten vähän parempi video tästäkin aiheesta. Niin, mä ajattelen, että nämä ensimmäiset, pyöristetään se 400 euroon, niin nämä 400 euroa, mitä mä tuun tästä tiedän mun ensimmäisestä kuukaudesta, niin mä aion sijoittaa Nordnetin tähän Suomi ESG-indeksirahastoon. Nordnet ei ole mikään mun yhteistyökumppani, ja itse asiassa mä en ole edes itse Nordnetin asiakas. Mä olen itse sinne perustanut kyllä mun lapsilleni, pienet rahastot, tai oikeastaan siis olen ostanut heille indeksirahastoja Nordnetin kautta, koska mun mielestä nämä nollakorkoiset, anteeksi nollakuluset rahastot on vaan tosi hyviä. Ja itse olen nyt että mä aion myös itse liittyä nyt Nordnetin jäseneksi ja mä aion ostaa tätä Suomi ESG-rahastoa näillä mun YouTube-tuloillani. En tiedä, aionko seuraavassa kuussa todennäköisesti tuun saamaan huomattavasti vähemmän näitä, koska tässä kuussa on tosiaan niin mun kaksi viraalia video, mutta sitten ehkä jossain kohtaa yrittää kerryttää taas jonkinlaisen pesämunan ja taas sijoittaa sitten johonkin. En ehkä aio tehdä sitä tällä että joka kuukausi sen summan, mikä ikinä sieltä tuleekaan. Sieltä taitaa olla 70 euroa, pitää minimissään saada, että ennen kuin ne maksaa, tai 100 euroa, joten se on se minimi ennen kuin raha siirtyy. Mutta todennäköisesti en aio ehkä kumminkaan tehdä sitä, että näistä rahoista siirrän joka kuukausi indeksirahastoon, vaan ehkä näillä tullaan kokeilemaan myös jonkinlaisia riskisijoituksia näillä pienillä summilla toki, mutta jotain vähän muutakin. Mutta nämä ensimmäiset rahat mä aion pistää tähän indeksirahastoon, koska mä uskon, että tämä indeksirahasto on oikea valinta mulle oikeasti sijoituksena. Mutta sitten taas sisällön puolesta voi olla jotain parempiakin ratkaisuja, jotka auttaa mua ja mun kanavaa kasvaan sitten enemmän. Mutta siis 386 euroa ja 80 senttiä on ensimmäinen kuukausi, kuinka paljon mä olin tienannut bruttona YouTubettajana. Toivottavasti sä jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Toivottavasti me nähdään seuraavassa videossa. Jaksatte katsoa tätä kanavaa. Jos tykkäätte videoista, <coughs> jos tykkäätte videoista, painakaa peukkua ylöspäin. Jos ei ole kanava vielä tilauksessa, tämä olisi isoin asia, mitä mä teiltä voin pyytää, että laitatte tämän kanavan tilaukseen. Mitä muuta ei tarvi. Ei tarvi ostaa mitään, ei tarvi lahjoittaa mitään rahaa. Pistätte kanavan tilaukseen. Jos videot on hyviä, katsotte ne loppuun, painatte peukkua. Jos tekee mieli kommentoida, mä luen joka ikisen kommentin, mitä mun videoihin tulee. Joka ikisen. Sen lupaan. Ainakin tämän vuoden. Joka ikinen kommentti mä tuun aina lukeen sen. Mahtavaa, että jaksoit katsoa loppuun asti. Me seuraavassa. Mä oon Jussi Halme. Moi!